Nassim Talebilla oli aikanaan huomautus, jossa hän sanoi, että itse kunkin tahon kredibiliteetti ja relevanssi voidaan mitata sitä kautta, että minkä tasoisiin asioihin hän lähtee reagoimaan kirjoitetussa mediassa. Ja tässä vieläpä systeeminä oli se, että se on se matalin taso, mihin hän suostuu lähtemään. Ja tässä on tavallaan huomiona se, että jos sä mietit, miten maailma toimii, niin tosi monessa työpaikassa ongelmana on se, että jos sä oot ahkera työntekijä, niin sitten sä saat enemmän vastuita ja tavallaan se yleinen henki on se, että parhaat työntekijät palkitaan isommalla lapiolla niin sanotusti. Et mitä tehokkaammin sä kaivat sitä ojaa, niin sitä isompi lapio sulle annetaan. Ja suuri salaisuus on, että tää ei lopu koskaan millään tasolla tekemistä missään. Et hyvin harvassa asiassa, paitsi ehkä politiikassa, on mahdollista se, että sä meet EU-mepiksen takia, että sä voit ryyppäillä muutaman vuoden tekemättä yhtään mitään, tehdä tällaisia persuvetoja, missä ainut asia, mihin sä otat kantaa, niin on kirjaimellisesti pullonkorkki ollen puolueessa, jolle tää pullonkorkki sit myöhemmin on tällainen elämän suurempi kysymys. Jips! Ja tää johtaa siihen, että tää tämmönen relevanssimylly johtaa siihen, että sun on valittava sun taistelut, ja jossain määrin se on se, että silloin kun sä oot alhaalla ja matalalla tasolla, niin muut valitsee sun taistelut sun puolesta, mutta sit kun sulla tavallaan on se elämä, niin sä menee yhä voimakkaammin siihen, että sä joudut valitsemaan ne taistelut. Ja sit jos sä osaat valita ne hyvin, niin sä oot hyvä tekijä, ja silloin sulla on relevanssia ja sä valitset merkittäviä ja korkealla käytäviä taisteluita. Mutta kaikki eivät selvästi ajattele näin, ja Jordan Peterson omien puheittensa mukaan valtavia työtunteja, valtavan pienillä nukkumismäärillä tekevä mies, niin twiittaa ihan helvetisti. Mä en ymmärrä, miten jos se tekee niin paljon töitä, niin miten se ehtii somettaa niin paljon. Ja hän on nyt sitten lähtenyt kritisoimaan Instagram-postausta. Itse luonnollisesti näen, että tämä postaus, jota Jordan Peterson kritisoi, niin on itsessään laaduton, huono ja tyhmä. Se on just semmoista aforismitasosta meininkiä, mitä voi Instagramissa odottaakin. Mutta se kritiikki, minkä Jordan Peterson antaa, niin me nähdään se. Ensin se sanoo, että se ei tiedä, mikä se tutkimus on ja se vaatii siihen lähdettä. Ja sen jälkeen se käyttää helvetisti aikaa siihen, että se niin sanotusti matto pommittaa. Eli hän kritisoi tutkimusta, josta hän ei tiedä, mikä se on ja missä se on ja mitä se on. Ja lopputulos on se, että toi luettelo on semmoinen, että se voidaan heittää ihan mihin tahansa. Ja se on tavallaan se varmaan, mitä hän tässä tavoitteleekin. Eli hän antaa tällaisen mattopommikritiikin tajuamatta, että pahin asia, mikä voi tapahtua, on se, että joku ottaa ton mattopommituslistan ja rupeaa läpikäymään Jordan Petersonin kaikkia kommentteja. Koska mehän tiedetään se, että Jordan Peterson ei ole jäänyt kliiniseen psykologiaan. Päinvastoin hän on tosi monesti tosi hölmö ja hän menee esimerkiksi siihen, että kun hän moittii jotain Richard Dawkinsia ja Richard Dawkinsin meemikäsitystä, niin hän siinä yhteydessä sitten nostaa kuitenkin esiin se, että Richard Dawkins ei voi olla oikeassa sen takia, että Richard Dawkins ei tiedä mitään jungilaisesta psykologiasta. Mutta jungilainen psykologiahan on just semmoista hevon paskaa kuolla ja voi. Ja me niin kuin ymmärretään se, että jos me otetaan metodinen kritiikki ja tämmöinen niin kuin empiirinen testailu, niin hänen moittimillaan sosiaalipsykologian aloilla on huomattavasti enemmän sitä, että testataan sitä validiteettia, että ei vaan niin kuin konstruoida ja selitetä, että miten tulkitaan havainto jossain viitekehyksessä. Että tavallaan jungilaisen ajatteluhan tapahan on se, että sitä ei voi falsifioida, vaan se on enemmän tällainen viitekehys, jonka kautta sä tulkitset asioita. Ja tämmöinen tulkintaviitekehys, niin sehän on luonnollisesti jostain, josta empiristi ei sellaisenaan muodotana kauheasti tikkaile niin sanotusti. Ja samalla Jordan Peterson aika voimakkaasti ottaa monesti kantaa
esimerkiksi merkityksen tunteisiin ja muihin tämmöisiin asioihin. Ja tässä tavallaan huvittavaa onkin se, että hän on niin kauhean vihainen siitä, että ihmiset, joilla ei ole lapsia, on onnellisia, kun Jordan Petersonin oma filosofiahan on yleisesti ollut niin tämmöistä, sanotaanko, sarasvuomaista menestysrunkkaamista, missä siis ideana on se, että elämän tarkoitus ei ole olla nautinnollista, vaan nimenomaan se kärsimys on osa sitä prosessia. Ja me muistetaan, kun se nuorempi sarasvuo kirjoitti niitä kirjoja, missä se malliin kertoi sitä, että tyypillä oli amputoitu jalka ja hän juoksi maratonia. Sitten se niin kuin ihailee sitä, että miten se mätä ja veri valuu siitä tyngästä, kun se juoksee sitä maratonia. Eikä lopeta kesken, vaan jatkaa loppuun asti. Aika helvetin sairasta tavalla. Ja sen takia Jordan Peterson oli hyvin jännä suhde työmiehiin, josta hän kuvaa, että it's not necessary. Niin se on just se, että miesten on pakko mennä vaarallisiin oloihin tekemään duunia ja sitten niiden hengellä ja terveydellä ei ole väliä, koska se on välttämätöntä. Ja se on osa tätä, että elämän tarkoitus on se, että sä kärsit. Mutta samanaikaisesti tässä on tällainen mielenkiintoinen kulma, joka ymmärtäminen ei mun näkökulmassa ole psykologiaa, vaan mä otan siihen enemmän tämmöisen Adornolaisen tulkintaviitekehyksen. Ja tässähän meidän täytyy muistaa, että Adorno sanoi, että mikään ei harmita hyvää kristittyä niin paljon kuin syntinen, joka on onnellinen. Eli tää on tää perinteinen juttu. Uskovaiset suhtautuu aika hyvin semmosiin ateisteihin, jotka itkee sitä, että minä haluaisin olla uskossa, mutta en voi, ja jotka kehu, että uskonto olisi niin paljon parempi elämäntapa. Ne siedetään tosi hyvin, mutta sit kun sä oot ateisti, joka tekee bussin kylkeen sen, että hei, onnellisuus. Jumalauta, että ne repii persensä. Välittömästi. Ja tää on mun mielestä se, minkä mä haluan tässä nostaa esiin. Eli Jordan Peterson on tämmönen ihme mattopommitus, koska hänellä ei ole kritiikin kohdetta. Ja tässä osa syynä on se, että se on Instagram-postaus. Ja haasteena on tietenkin se, että tämmöiset Instagram-postaukset on tyhmiä, sun täytyy vaan kysyä se, että missä lähdet. Ja lopettaa siihen. Mutta Jordan Peterson, että tämä ei riitä, vaan sen täytyy kritisoida kohdetta, jota ei ole olemassa. Ja näin tehdessään niin se antaa tämmöisen mattopommituslistan. Ja koska se on tehnyt sen kritiikin tyhjöön, tietämättä kritiikin kohdetta, niin me tiedetään, että tämä on semmoinen, että hei, sä voit tollaisella tavalla kritisoida mitä tahansa. Ja silloin, jos jokin kritiikki on semmoinen, että sä voit käyttää sitä mihin tahansa tietämättä sisältöä, niin sä tiedät, että se ei erittele. Että erittelyssähän on nimenomaan henkenä se, että miten jotkut asiat on parempia kuin toiset taas eivät, jolloin hyvä kritiikki on semmoinen, josta toiset jutut selviää ja toiset ei. Että siinä vaiheessa, kun sun kritiikki jää kaikki, se on paskaa. Silloin, kun sun kritiikistä ei jää mikään, niin sit se on kans paskaa. Se oikea on siellä välissä. Ja tää kertoo siitä, että Jordan Peterson on tyyppi, jolla on statusta, mutta ei relevanssia. Ja arvatkaa, mikä on noloa. Se, että kun Jordan Peterson tuossa mattopommituksessa laittaa mukaan sen toistettavuuskriisin, niin hän on teknisesti oikeassa siinä mielessä, että psykologiassa hyvin laajalta osin on tämmöinen kriisi siitä, että samoja tuloksia ei saada eri tutkimuksissa ja muuta vastaavaa. Mutta jos hän olisi käyttänyt edes 5 minuuttia asian googlaamiseen, niin hän olisi huomannut, että no, mä en tiedä miten sanoa, Jordan Peterson on psykologi. Ja hänen psykologiaa koskevat lausuntonsa ovat vähemmän kartoitettuja kuin jotkut Business Insiderin jutut. Mä en enää tiedä mitä sanoa, mutta tää on tosiaan näitä tämmöisiä kysymyksiä, missä se oleellinen kysymys siitä, että haluatko sinä lapsia vai haluatko sinä olla onnellinen, on ihan relevantti kysymys. Ja se vastaus ei välttämättä ole se, että koska lapsettomuus tekee onnelliseksi, niin sinun täytyy. Mutta meidän yhteiskunta luonnollisesti yrittää väittää sen, että kun et sä saat kaiken. Usein sä et saa kaikkea. Monesti sä et saa mitään. Ja Jordan Peterson on saanut niin paljon kuin ihminen voi saada. Ja voi miten onneton hän silti on. Et se on tavallaan näin surullinen huomio tästä asiasta, että Jordan Peterson ei ole ilmeisesti osaava kommentoija enää edes psykologiassa. Ja hän ei pärjää väittelyissä enää edes vitun Instagram-sivujen kanssa. Et kauas on tähti laskenut. Koska hän menee aukomaan turpaansa tällaisiin Instagram-postauksiin.
Ja se, että se valitsee tommoset taistelut, niin kertoo siitä, että miten pienellä järjellä oikeasti maailmaa johdetaan. Ja tässä meidän täytyy muistaa, että Zorbihan ei ole kuka tahansa. Zorbi on kaveri, joka pari vuotta sitten oli suurin oikeistolainen intellektuelli. Että hän oli se maailman kuullut psykologialla, oli viisaita ajatuksia, mutta ihan kaikkea. Tää kaveri oli niitä älyllinen auktoriteetti. This fucking guy! What the fuck? Ja sit siitä tulee se, että hetkinen, miten pienellä tiedolla maailmaa johdetaan. Ja mä haluan näyttää teille jotain Suomesta. Tässä on Mikko Polvinen. Hän on kansanedustaja perussuomalaisissa. Hän on henkilö, joka kirjaimellisesti on päättämässä meidän kaikkien asioista. Ja meille kerrotaan, että Suomi on meritokratia, jossa osaamisella ja kyvyillä pärjätään. Hänellä on opinnäytetyö, jonka hän on tehnyt laajakaista palveluista Kuhmossa. Ja tässä jotkut ihmiset pitää naurettavana tällaisia spesifejä aiheita, missä on rajattu jotenkin tosi pieneksi ja et mikä relevanssi tällä on, mutta this is wrong thinking. Elikkä kyllä tutkimusaihe voi olla hyvinkin spesifi, kunhan se on tehty hyvin. Ongelma on vaan se, että mä en ole aivan varma siitä, että onko Mikko Polvinen teknisesti tehnyt opinnäytetyötä. Koska no, sanotaan näin, että kun hänen opinnäytetyönsä avaa, niin se kansilehti on ehkä paras osa sitä teosta. Ja sen sisältä löytyy esimerkiksi tämmöisiä kuvaajia, jotka sinänsä näyttävät aika tyylikkäältä ja jopa siltä, että hei, hetkinen, että onko täällä kavereilla jotkut graafisen suunnittelijan lahjat mennyt hukkaan, kun se opinnäytetyö näyttää tolta. Mutta sit sä tajuat, että hetkinen, sekä toi teksti että toi kuva on, no niin, jostain vähän muualta. Ja tää on just semmonen, että tässä on niinku pitkiä tekstikatkelmia, kokonaisia kuvia, hyvin epämääräisin lähtein. Ja itse asiassa, vaikka teknisesti voidaan sanoa, että hänellä on lähdeluettelo, niin sitä ei oikein kohdennettu, eli sä et tiedä, mikä kohta tästä opinnäytetyöstä on viitattu missäkin kohdassa. Ja se viittauslista jopa näyttää amatöörimäiseltä. Ja sit se koostuu malliin Wikipediasta. Ja jotkut voi sanoa, että ei sä itekin lainaat Wikipediaa. Kyllä, mielelläni lainaa Wikipediaa, kyllä. Mutta samanaikaisesti mä en ole tekemässä opinnäytetyötä. Ja toisaalta mä käytän Wikipediaa, niin mä käytän sitä jopa näissä mun videoissa paremmin kuin hän. Et mulla on yleensä lähinnä se, että demonstroidaan konseptia, kaikkea muuta tällaista. Elikkä siinä vaiheessa, kun ei tarvitse välttämättä niin kauhean tarkasti ottaa ja todentaa näitä asioita. Mutta joo, tällaisilla lahjoilla perussuomalaiset maatamme johtavat, mikä ei ollenkaan ihmetytä. Ja koska, no, eilen tuli vaaleista tuloksia, ja näihin tuloksiin on tullut jo hauskaa kooppiumia. Hauskin on ehkä tämä Tynkkysen selitys siitä, että kukaan ei halua menettää hyviä persulaisia Eurooppaan samalla kun hän itse menee sinne, niin tässä on tällainen piiloviesti, jossa, no mä en tiedä, Selfburn normaalisti harvinainen, ei persujen kanssa. Mut sen takia mä vaan loppuun laitan teille tämmösen pienen kuvakavalkaadin, missä on mielestäni hauskoja juttuja, koska no, this is too funny. Ihmiset ei todellakaan näköjään ymmärrä, että miten vähäisellä tiedolla meitä johdetaan. Ah! Oh!